siitä kuvio kuntoon ja ei muuta kuin maalin päähän. Juolevi poikittais syöttö. Siellä ei Eto tästä lähde. Vesalainen kiekko viivaan. Veto lähtee ja sieltä se tulee vihdoinkin. Eeli Tolvanen ja 3-2 kavennus. Apina karahtaa sieltä selästä pois, kun Tolvasen tykki puhuu. Ja tuolta tontilta niitä maaleja on nähty. 17 kappaletta KHL:n puolella. Ja Tolvanen lisää nyt maalisarakkeeseen ykkösen 4 syötön lisäksi. Ja näin Suomi kuittaa tämän USA:n jäähynkylä salaman nopeasti. Ja Eeli Tolvanen 2-3, komea lämäri. Ja näitä on kyllä nähty. Loistava onnistuminen ja vihdoinkin, sen voi sanoa, ylivoimalla Suomi maalin päähän ja Tolvasen tykki tässä laulaa. Virlandaa kaikuu täällä puolityhjässä hallissa uuden vuoden kunniaksi. Ja tässä heittää siinä taakan selältään pois ja näin ollen